No niin, moi, se olisi Mr. Benska tässä ja... hiukset on huonosti. Tämän YouTube-kanavan aloitusvideo on ei mikään. Tää on sellainen video, jossa tullaan näkemään minut, tämä ruma pärstä. Ja sitten tullaan näkemään mun kaveri Miska. Me tehdään yhteinen video, mutta sitten mä feilasin, kun no feilasin, mutta ei siitä enempää. Seka-videoita tulee, korttitemppuja tulee, pelivideoita tulee, vähän kaikkea muutakin tulee. Niin joo, että pelivideoita tulee. Mitäs tässä muuta? Älkää ihmetelkö, että intro ei tule. Koska en osaa. Täytyy kysyä apua kavereilta, jotka osaa. Se oli introitu vähän aikaa. Eikä tule mitään muutakaan tekstiä. Tai mitään hienoja. Kamerakuvaa, puhelin. Toivottavasti ei haittaa näin alkuasioissa. Toivottavasti että alkuasiassa ei haittaa ja ei tässä muuta. Aloittelen ja se haittaa, jos ei viittaa. Eipä tässä muuta. Oli Mr. Benska. Moikka.